Jos mä näen, että jollekin tehdään väärin, jos minä pystyn vain suinkin siihen puuttumaan, niin se on minun velvollisuus. Keväällä, kun kuulin ensimmäisistä kiusaamistapauksista tässä meidän ympäristössä, henkilökunnan kanssa julistettiin meidän kauppa kiusaamisvapaaksi vyöhykkeeksi ja turvapaikaksi. Ketä tahansa, ketä tuossa pihalla jos kiusataan, niin tänne saa aina tulla ja täällä saa olla niin kauan, kunnes tilanne menee ohitse. Heitän haasteen ihan kaikille aikuisille. Tosi moni on lähtenyt siihen mukaan. Taitaa olla lähemmäs 100 kauppaa, jotka on tämän asian ottaneet omaksi. Ja minusta se on hienoa.